Sitten tässä ollaan vihdoinkin jo loppupuolella itse asiassa, niin To the Tasmanian Tiger 2, en Bush Rescue, muistaakseni nämä kaikki, nämä kolme mitä näitä on kaikki boxilla. Tämmöisiä tasoloikkia, missä on tämmönen tasmanialainen tigeri tai mikäli ja tommonen otus pääosassa. Ihan hauskan tuntunen peli. UEFA Euro 2004 putista. UFC Takedown. Kun mä muistaakseni mainitsin, jos miten paljon mä tykkään niistä UFC Undisputedeista. Tää ei kyllä ole lähellekään niin hyvä. Muistaakseni mun mielestä tästä puuttuu toi tutorial, että se on vähän itsestään kiinni, että miten saa tätä opeteltua. Unreal 2. And The Awakening jäi Legend Entertainmentin niin viimeiseksi peliksi. Ja oli vissiin vähän hän tämmönen, tai sitä vähän sanottiin, että tämä oli periaatteessa vaan teknologiademo tolle Epicin uudelle pelimoottorille silloin aikoinaan. Unreal Championship ja Unreal Championship 2. Tämä ykkönen, niin tähän oli periaatteessa niin kuin, kun käännös tuosta Unreal Tournament 2003. Melkein sama peli, mutta vähän erilaiset noi grafiikat melkein periaatteessa vaan. Tämä kakkonen sen sijaan, niin tämä oli tämmöinen hyvin omalaisa versio, että tässä niin painotettiin enemmän lähitaistelua ja tässä oli semmoinen kolmannen persoonan kuvakulma. Ja mä en ole ihan varma, mutta tämä on vissiin vähän tämän Unreal Tournament-sarjan tämmöinen mustalammas, että tästä ei yleisesti oikein tykätä. Urban Chaos Riot Response. Ja tää on tosiaan sitten tämän niin Batman-peleillä maailmanmainissa nousee Rocksteady Studiosin ihka ensimmäinen peli. Tämmönen vähän niin kuin niin FPS-peli, jossa pelataan tämmöisellä mellakkapoli, niin sillä on tämmöisessä todella niin kuin helvetinmoisessa kaupungissa, missä on ihan hullut noi rikosvyyhdit menossa ja tolleen. Tosi niin kuin brutaalin olosta meininkiä. Tuossa yleisöllä muuten voisi vähän näyttää, niin tuossa on, mulla on Rainbow Six 3 tommonen iso boksiversio, ja siitä itse asiassa johtuen mulla on kaksi Rainbow Sixia. Mä olistin aikanaan yhden ennen kuin mä ton ostin. Sitten muutamia tässä on Halo 2, toinen tämmönen kotelka sieltä ja semmosen erikois DVDn sitä pelistä. Sitten tässä CT Special Forces ja mulla on kertynyt vahingossa kaksi. Sitten tässä on pari Xbox Demo-levyä. Ja sitten jatketaan eteenpäin. Urban Freestyle Soccer, tämmöstä niinku mun katufutisista. Itse asiassa aika hauskan tuntunen peli. Ultimate Spider-Man. Äänessä perustuu niihin Ultimate-sarjakuviin, eli vähän eroaa tästä normijatkumosta. Ja tässä on, tää on tehty Cell Shading -grafiikalla, eli vähän enemmän sarjakuvamainen ote. Ja muistaakseni tää oli jossain semmosessa videossa, missä sanottiin, että tää on semmonen niinku unohdettu helmi, ja tässä on niinku semmoinen hyvä cel-shading-tyyli, minkä takia tämä vieläkin näyttää kohtuu hyvältä. Herbs, Sims in the City, tämmöinen vähän erilainen Sims-peli. Ei kiinnosta mua yhtään sen enempää kuin normi Simsitkään. Verali 3, tässä on kans taas semmoinen mielenkiintoinen tapaus, että niin jopa mua kiinnostava rallipeli, vaikka tässä on semmoinen ominaisuus, että tässä jos ajaa ulos radalta, niin sitten kisa päättyy siihen saman tien, että aika anteeksi antonta. Van Helsing perustuu siihen samaiseen elokuvaan, tämmöistä hyvin Onimusha-tyylistä mättöä, vaikuttaisi olevan ihan toimiva. Vex, tää tulikin mainittua siellä GameCubein puolella, tämmönen synkkä tasoloikkapeli. Vietcong Purple Haze, tästä mä muistan, kun tää konsolikäännös tuli, niin mä ajattelin ensin, että se voisi olla tosi hyvä peli. Sitä sai Tiltissä huono arvosanan, sanottiin muun muassa, että kontrollit on tosi tahmeet ja pelaaminen hidasta, ja en tiedä onko se PS2-versio vai puhuu ne vaan läpeä päänsä, mutta mun mielestä tässä kyllä kontrollit toimii todella hyvin. Weird Virtual Pool, mulla on biljardipeli. Voodoo Wins, näitä Xboxin yksinoikeustasoloikkia, yritti vähän korjata sitä, että Xboxilla ei ollut mitään Jack and Daxterin, Sly Cooperin tai Resident Clankin tasosta, ja ihan hyvä tämmönen en aika persoonallisen voodoo-maailman sieltä vähän tämä tasoloikkapeli kylläkin. Wakeboarding Unleashed, aika lailla niin kuin Tony Hawk, mutta tuollaisella, missä nyt kutsutaan lautaa suomeksi, joka vedetään tuolla veneen perässä. Warpath, ostin tuolta Gamehousen niin sivuilta, en oikein tiennyt mikä tämä on. Tämä oli muistaakseni, tämä oli ihan uusi. Ja tämä on aika lailla tämmöinen niin kuin verkkoräiskinäksi tarkoitettu peli, mutta enpä usko, että tällä aikana oli hirveästi pelaajia. The Warriors. Tää on silleen mulle aika
ristiriitainen teos, että tämä on todella niin kuin loistava mekaniikoiltaan tämmöinen en mättö. Tämä perustuu tämmöiseen 70-luvun samanimiseen elokuvaan. Tämä on vissiin, niin kuin, onko tämä esitarina vai jatkotarina sille? Vissiin esitarina. En ole koskaan sitä leffaa nähnyt, enkä varmaan haluakaan nähdä, koska tämä on semmoinen peli, missä tämä aihepiiri on pikkasen pistänyt mulla silmään, kun tämä olisi tämmöistä kunnon jengiväkivalta huumeiden veto meininkiä. Mitä nyt on esimerkiksi Grand Theft Autoissakin vähän, mistä mä tykkään, mutta tässä se niin kuin on niin fokus, ja tässä se on mulla on vähän ollut semmoinen, että en todellakaan halua niin kuin samaistua. Whacked! Tämmöinen just aika sekopäinen, en ja no suht mitään sanomaton parkotyyppinen peli. Whiplash! Tämmöinen tosi kierrotuneella huumorilla valmistettu tasoloikka, jossa tommoinen näätä ja jänis lähtee karkuun semmoisesta eläinkoe laboratoriosta ja toi näätä käyttää tota jänistä aseena ja tollasta. Without Warning, tämmönen joku niinku terrorismia vastaan sotimispeli, jossa ainakin semmoinen mielenkiintoinen tapaus, että muistakin tuossa on joku semmoinen tilanne, että padon kimppuun hyökätään ja sitten pelataan paitsi semmoisen paikalle tulevan tiimin, niin myös esimerkiksi yhden paikallisen vartijan näkökulmasta ja tolleen. World Poker Tour, pokeripeliä boxilla, aika turha tekele. Siis niin kuin siinä mielessä, että mitä eikö ihan järkeä. Vähän Worms-pelejä, Worms 3D, Worms 4 Mayhem ja Worms Forts. Mä en ole koskaan niitä klassisia Wormsia niin paljon pelannut. Näistä mä lähinnä nelosta olen pelannut yhden kaverin kanssa. Lähinnä siksi, että silloin ei ollut vielä 3D, tai se tuli vasta jälkeenpäin vähän aika sitten. Tää Forts on semmonen, että tämähän oli vähän erilainen. Tässä on myös semmoista niin kuin just rakentelua ja tommosta. Wrath Unleashed, tää oli myös just tuolla PS2:n puolella tämmönen just yhdistelmä tappelua ja vuoropuolista sakkityyppistä strategiaa. Reckless, The Yakuza Missions, oli noita Xboxin julkaisupelejä. Vähän Grand Theft Auto-tyylinen, että ajetaan ympäriinsä suoritellen tehtäviä isossa kaupungissa, mutta ei päästä pois autosta. Vähän VV:tä tälläkin puolella, Raw 2 ja WrestleMania 21. Tätä Raw 2 mä oon itseasiassa suht paljon tahkonnut, että se on itseasiassa aika hyvin pysynyt tai kestänyt ajanhammasta. Mulla on hankkimatta vielä toi Raw 1, mikä ainakin Tiltin toteamuksen mukaan oli aika järkyttävä peli. 13. Tästä mä oon itseasiassa pelannut joskus läpi ton mobiiliversion. Tämä perustuu samannimiseen sarjakuvaan, mitä en ole koskaan lukenut ja mikä olisi joku jotenkin belgialaisten heppujen tekemä ja tolleen. Tässä vaikuttaa olevan tosi hyvä tyyli ja fiilis, että tämä oli vähän semmoinen, että tätä vissiin heikutettiin vähän turhankin paljon. Tiltissä tälle ei annettu kovin kummosta arvosanaa, mutta Playssä tästä tykättiin ja tässäkin muun muassa oli niin muutamia aika nimekkäitä näyttelyitä. Tässäkin esimerkiksi David Duchovny ja sitten Adam West ja jotain muita vastaavia, tai vastaavia, mutta siis niin kuin tunnettuja näyttelijöitä niin kuin kuitenkin. Sitten justiinsa niin X-Men Legends ja X-Men Legends 2. Tämä X-Men Legends 1 on mulle kans yksi niin kuin noita kaikkien aikojen pelejä. Tämä oli niin kuin just semmoinen, että tässä oli just niin kuin oikein se X-Men maailma. Tässä oli just niin kuin semmoisia hahmoja, joista melkein kaikki mä tunsin ennestään ton X-Men piirretyn tai serkkujen noiden juttujen kautta, ja tarina oli just tämmönen X-Men vasta Magneto-juttu, ja vama asia auttaa näin jälkeenpäätellen myös se, että Magneto äänenä oli loistava legendaarinen näyttelijä Tony Jay, joka valitettavasti nyttemmin on kuollut. Tässä kakkosessa sen sijaan, vaikka mä tykkään Apocalypsista pahiksena, niin tässä tuli jo niin paljon semmosia X-Men-maailman ja Marvel-maailman hahmoja, joita mulle ei ollut yhtään tuttuja, että tässä mulla meni tarinaan vähän fiilikset, ja no sitä ei aikanaan auttanut myöskään se, että mä niin skippasin paremmin tietämättömänä noi briefingit tässä ja mulla jäi tosi iso tarinasta kokematta silleen sitten. X-Men Next Dimension, periaatteessa X-Men toi Mutant Academy 3, Paradox Entertainmentin tekemä X-Men tappelupeli, mutta tällä kertaa täysin kolmiulotteinen. Mulla on tää kans GameCubella joskus aikana ja tästä mä tykkäsin tosi paljon silloin aikanaan, mutta mä en tiedä, että onko sitä Xbox-porttaus vai mikä, mutta tätä kun mä pelasin kaverin kanssa kaksinpäin kerran, niin tää hidastui ihan törkeesti, että mä en muista yhtään, että se olisi tehnyt silleen se GameCube-versio. X-Men The Official Game, suoraan perustuen siihen The Last Stand, näin elokuvaan. Tässä muistaakseni johdataan ainakin Wolverinea, Nightcrawleria ja Icemania. Ihan okei nyt silleen. X2 Wolverine's Revenge,
perustui siihen toiseen elokuvaan, joskin tässä pelataan vaan Wolverinella, ja tämä ei sinänsä oikein seuraa tätä elokuvaa, sitä elokuvaa, että tämä kertoo vaan ton Wolverinein origin niin tarinan. Ja tämä on itse asiassa aika vaikea peli. Mä oon tässä päässyt parhaimmillaan semmoiseen yhteen stealth-tehtävään, missä melkein niin kuin tuntuu, että on vaan joku yksi oikea reitti, joka on pakko etsiä, koska jostain hemmetin syystä, että kun Wolverine on tehnyt just pakkolasku, niin sen rekkauskyky ei oikein toimi, että siellä on semmoinen, että jos sut huomataan, niin semmoinen helikopteri tulee saman tien ja traiskaa sut hengiltä, että tossa kyllä tulee olemaan haastetta, mutta sen voisi yrittää pelata kyllä joskus. Sitten viimeisenä Jäger, tämmöisen jonkun saksalaisen firman tekemä tämmöinen futuristinen lentotoimintapeli, josta Tiltissä ainakin aikanaan sanottiin, että tämä olisi tosi haastava peli, että vielä en itse oikein tiedä, että mitenköhän mahtaa olla, että onko miten vaikeaa tai mitä. Varmaan siinä mielessä voi olla ainakin meikäläisessä vaikeaa, jos tämä on vaan vähänkin tavallista vaikeampi, ja mä en ole kauhean hyvä lentopeleissä, kun en ole paljon niitä pelannut, niin voi olla hankala, mutta kaiva sekin voi sitten onnekin osaltaan houkuttaa pelaamaan tätä. Ja kun vaivaisella eurolla, niin onko se nyt niin väliä. No niin. Siinä nyt sitten vihdoinkin oli toi koko ohjelma, no pois lukien muutama päivitys, mikä on mahdollisesti ehtinyt tulla siinä vaiheessa, kun mä saan tämän videon uppailtua, tai videot, näitä tulee varmasti tosi monta. Ja tässä pikkuhiljaa mennään eteenpäin, niin kuin muistaakseni Neis Retkukin sanoi silloin, kun tämmöisen kokoelmavideon on kuvasi ja tolleen. Ja seuraavan kerran ehkä sitten, kun mä jotain videota uppaan, niin se on ehkä joku tämmönen vlogi, missä mä vaan höpötän jostakin pelistä tai semmoista vähän toisenlaista materiaalia. Tai kuka ties, mä voisin puhua näistä veijareista sitten jossakin vaiheessa kenties. Mutta se, että mitä, niin en ole vielä päättänyt. Ideoita kyllä löytyy ja toivottavasti jaksan yrittää tehdäkin jotain ihan vaan omaksi lämpimiksenikin niin tolleen. Mutta nyt toistaiseksi, niin X-Xister kuittaa, tai ei kun ei, tuohan on käytetty itse asiassa, mitähän mä sanoisin. No, ehkä mä sanon, on semmoisen catchphrasin kuin, että remember, X-Existence is watching you.